Mun nimi on Anniina Valtonen, mä oon meteorologi. Mä toimin meteorologina Ilmatieteen laitoksella sääpäivystyksessä sekä myöskin Ylellä. Mun yöpöydällä on tietysti vesilasi, myöskin kännykkä, koska kännykkä toimii mulla herätyskellona. Ylen aamuina mulla on jopa 2 kännykkää herättämässä, että varmasti nousen ylös. Mutta mulla on myöskin kirja. Tällä hetkellä on Brendan McWilliamsin The Weather Eye. Matkalla, esimerkiksi autossa tai junassa. Ehdottomasti paperinen kirja. Mä tykkään pidellä sitä kirjaa kädessä ja vähän tuoksutella sitä. Mulla on herkkä paikka romanttisiin komedioihin, joten ehkä se olisi joku romanttinen kirja. Samaistun luultavasti ehkä parhaiten Taru Sormusten Herrasta -kirjasarjan Eowyn-nimiseen henkilöön. Tämmöinen nuori nainen, joka haastaa vähän perinteisiä naisten rooleja ja stereotypioita. No mä tykkään itse paljon lautapeleistä, vaikka mun mies tykkää videopeleistä. Lautapeleistä mun ehdoton suosikki on Alias ja sitten semmonen hyvin vanha kuin Othello. Ehdottomasti kirjojen tuoksu ja sitten sokkeloiset käytävät. Mun mielestä kirjastolla on yleissivistävä tehtävä. Mun mielestä kirjaston kuuluu tarjota ihmisille mielenkiintoista luettavaa, mutta myöskin samalla opettaa jotain uutta. Ja tällä hetkellä ehdottomasti Brendan McWilliamsin The Weather Eye-kirjaa, jos kiinnostaa vaan sää ja historia. Mutta sitten toisaalta myöskin romanttisista komedioista tai romanttisista kirjoista Nicholas Sparksin kirjat on todella hyviä. Ne ei ole sellaisia normaaleja lällykirjoja, vaan niissä on aina joku pieni twisti mukana.